Taiteilijana mä pyrin olemaan mahdollisimman ennakkoluuloton ja utelias kaikkea uutta ja jännittävää kohtaan. Esiintyjänä mä olen mielestäni aika energinen ja ulospäin suuntautunut. Ja sitten tätä mä ehkä pyrin tasapainottamaan sillä, että mä aina pyrin olemaan mahdollisimman järjestelmällinen silloin, kun mä suunnittelen uutta ohjelmaa ja ohjelmistoa. ...1920-luvun Pariisissa kitara oli vielä aika uusi tuttavuus konserttilavoilla. Andres Segovian ja Emilio Puholin kaltaiset kitarataiteilijat alkoi tuomaan kitaraa yleisön tietoisuuteen enemmän, ja alkoivat myös tilaamaan paljon uutta musiikkia Pariisissa vaikuttaneilta säveltäjiltä. Tänä päivänä Suomessa kitaralla on taas jo aika vakiintunut asema, varsinkin tälleen uuden musiikin piireissä, ja voisi sanoa, että on melkein vaikea löytää suomalaista säveltäjää, joka ei olisi kitaralle mitään säveltänyt. Erityisesti odotan tällä hetkellä päästä taas esiintymään, vaikka pienellekin live-yleisölle. Ja erityistä tästä konsertista tekee vielä sen, näin henkilökohtaisesti, että se on Sibelius Akatemian R-talon konserttisalissa, jossa on kuullut monta hyvin ikimuistoista kitarakonserttia. Tämä viimeinen vuosi on ollut mulle, niin kuin varmasti kaikille muillekin esiintyville artisteille, hyvin haastavaa ja paikoittain turhauttavaakin aikaa. Että ihan paria stream-konserttia lukuun ottamatta, niin konserttikalenteri on ollut kyllä ihan tyhjillään. Näistä takaiskuista huolimatta, niin tämä on toisaalta vapauttanut aikaa esimerkiksi uuden ohjelmiston miettimiselle ja sitten tulevien projektien hahmottamiselle. Tällä hetkellä inspiroi ehkä eniten vähän kliseisestikin tämä kevät ja valon lisääntyminen sekä tuleva kesä. Ja yleisesti on aika positiivinen olo tulevaisuuden suhteen.